Tällä kertaa Lemmikkimedia on tutustumassa tosi mielenkiintoiseen kohteeseen. Mennään katsomaan, miltä näyttää Pasi Hailan 3600 litrainen merivesiakvaario. Miten sitä sun harrastus on lähtenyt niinku liikenteeseen? Onko se tämmöinen tyypillinen akvaarioharrastaja, millä on ollut se 10 litran miljoona kalapurkki siellä säilyketölkissä vai mistä kaikki lähti? Nimenomaan. Okay. Siitä se lähti. Paljonko tästä on aika? 15 vuotta. Okei. Okay. Ensi oli makeveden akvaario. 128 litrainen makeveden allas. No mitäs sitten merivesiä, kun mistä saatat kipinän tähän? Näin yhden merivesiakvaarion liikkeessä ja ajattelin, että tuopa, se on muuten aika hieno verrattuna tuohon makeaveden akvaarion, mikä minulla on kotona, että haluaisin tuommoisen. Okei. No minkä sellainen sun ensimmäinen sit allas oli? Muistatko sä vuotta, koska tää on? En muista, mutta se oli todennäköisesti 97 vuonna tai jotain. Okei. Oli ensimmäinen merivesiakvaario. Haettiin jostain Korsosta joku. Se oli yksi keltaväskäri, kuollutta elävää kiveä, mistään en tiedä mitään, todellakaan, jos tiedän nytkään, niin jostain vähän tiedän. Sä oot tehnyt ilmeisesti tuommoista niin kuin koneistajahommaa ammatiksi. Joo, olen CNC-koneistaja ammatiltani ja 10 vuotta sorvasin ja sitten rupesin tekemään akvaarioita. Niin, että tavallaan harrastus muuttui sitten ikään kuin ammatiksi. Kyllä. Joo. Kun tätä ei kukaan ruvennut tekemään, saanut tekijää tämmöiselle, mikä tästä on mun ensimmäinen akvaario, minkä olen rakentanut. Joo. Ja piti sitten rupea tekemään itse, kun en saanut tekijää tälle. Siitä se lähti. Mites? Sitten huomasin, että kun ei näitä ketään tee, ja rupesin sitten tekemään näitä. Missä tällä hetkellä sun altaita on? Mä tiedän, että muutamalla harrasteella löytyy kyllä, mutta käsittääkseni sulla on tämmöisissä niin kuin yleisissä paikoissa myöskin näitä altaita? No muutamassa paikassa, mutta Sea Life ja Korkeasaaren pääsääntöisesti teen hommeleita, mutta tekniikkaa lähinnä en akvaarioita. Joo, just. Onko sulla myöskin, niin kuin, sä käyt myöskin ilmeisesti huoltamassa näitä akvaarioita? Käy. Joo. Minkälainen tämä muuten tämä huoltohomma yleensä on? Kuinka usein sä käyt siellä huoltamassa? Riippuu tietysti akvaariosta, että kerran viikossa tai jotain näin poispäin. Okei, okay. Joo. No miten sitten tämä allas, jos puhutaan tästä, kun tämä oli sun ensimmäinen allas, niin tietysti jokainen lähtee, ensimmäinen projekti pitää olla helppo, eikö niin? Mitä, minkä minä olen rakentanut, niin on tämä on mun ensimmäinen allas, minkä minä olen rakentanut. Niin tämä ei vaikuta ihan kaikista helppoa, mutta tämä on aika iso. No. Mitkä tämä alta on, niin kuin, minkälaiset mitat tällä altaalla ensinnäkin on? No, altaan mitat on metri kertaa metriä, 3,6 metriä ulkomittojen mukaan. Eli 3600 litraa näin niin kuin nopeasti laskien. Ja sitten sulla on tietysti tuo alhaalla oleva suodatusero. Paljon sulla kiertää, mitä sä luulet, paljon tässä on vettä kaiken kaikkiaan liikenteen? No tuossa on noin 5000 litraa merivettä tuossa järjestelmässä pyörii. Joo. No tämä akvaario on, tämähän on rakennettu. Kumpi oli ensin, akvaario vai talo? Talo oli ensin. Joo. Talo oli ekana. Joo. Tämähän on rakennettu. Haave olisi, kun saisi tehdä akvaarion ekana tai suunnitella ja sitten vähän niin kuin suunnitella sitä taloa, eikä niin pois tässä on tehty, että kaikki meni vähän niin kuin, ei pysty tekemään sellaista kuin haluaa toisin sanoen. No, tämä on rakennettu tämän paikan päälle. Kyllä. Joo. Kerro vähän, minkälainen prosessi tämä, kauan tämmöisen akvaarion rakentaminen silloin kesti? No käytännössä ottaen yhden talven tätä rakensin. Tässä oli ennen 1250 litrainen merivesiakvaario, mikä oli hienompi kuin tämä minun mielestä, okay. Koska se oli täynnä korallia, se oli hieno. Sitten kun se kasvoi täyteen, ruvettiin tekemään tätä. No sitten ei mennyt kaikki ihan putkeen. Ja sitten muutama vuosi sitten saatiin tämä toimimaan, kun rakennettiin denitritifikaatio suodatin tähän. Ja sen jälkeen on ruvennut kaikki toimia ja kulut tippunut. Okei, joo. Vedenvaihtoja karsittu todella paljon. Kerran kolmes kuukaudessa vaihdan nykyään vettä, kun ennen vaihdoin joka kuukausi ja vähän enemmänkin. Joo. Minkä paksuinen tämä lasi tässä on, kun tämä on näinkin iso allas? No, lasi on laminoitu 3x10 millisestä, kun ei niin paksua silloin saanut. Ja kun se on OptiWhite-lasia, oli vielä vaikeampi saada. Se on niin kuin kirkasta lasia verrattuna normaaliin ikkunalasiin. Joo. Onko tämä suurin allas, minkä sä oot tehnyt? Ei.
Missä se on suurin? Saimaalla. Okei. Okay. Tai siihen mä oon liimannut lasit, siihen akvaarioon, jos nyt sanotaan näin. Että en ole sitä itse runkoa tehnyt, mutta lasit on liimannut siihen akvaarioon. Miten yleensä, tämä on ainakin mun käsittääkseni yksi suurimmista Suomessa olevista merivesiakvaarioista, mitä ainakin löytyy niin kuin jonkun yksityiskotoa. No niin, munkin käsittääkseni. Et suurempaa ei varmastikaan löydy. No ei mun tietojen mukaan. Kun on näin iso allas, niin oot sä miettinyt suurin piirtein, että kauanko sulla menee esimerkiksi päivittäin aikaa tämän ylläpitämiseen ja hoitamiseen? Joskus menee paljon, joskus ei yhtään. Riippuu päivästä ja tilanteesta. Kuitenkin se on läsnä varmaan aika lailla koko päivä, kun sä teilläkin tässä ihan keskellä taloa ja suoraan keittiön vieressä. No kerran 2-3 riippuu päivästä, ruokin kalat. Sen mä teen joka päivä, muuta en tee. Se on mikä pitää tehdä joka päivä, muuta ei tarvitse. Just. Että muutahan mä en tähän akvaarioon tee, kun putsaa laseja ja heitä kaloille ruokaa. Mitäs sä kaikkea laitat tonne? No, täällä on katkarapuja kokonaisia ja kuorittujakin löytyy. Okay. Sinisimpukkaa, artemiaa, mysistä, grilliä, 2-3 kertaa päivässä. Vähintään kerran. Onko kalat oppinut siihen, että aina kun toi kolpakko näkyy, niin sit niinku... Kyllä ne mua saa seuraa. Niin sanotusti kuin hailaivaa. Eli pakasteruokaa. Ja sit sulla on tässä sen lisäksi, sulla on purkeissa... Joo, tässä on fytoplanktonia ja zooplanktonia, kasvi- ja eläinplanktonia. Niitä laitetaan satunnaisesti kerran pari viikossa. Joo. Ja niillä ruokitaan sitten koralleja. Käytännössä ottaa joo. Joo. Mutta syvänä on korallit noita artemiaakin. Joo, just niin. Haluatko kertoa vähän näistä elämästä? Että kerropa vähän ensinnäkin näistä kaloista vähän, että minkä ikäisiä ne on ja mitkä täällä on niinku niitä sun mielestäsi hienoja juttuja? No puolet näistä kaloista on melkein 10 vuotta vanhoja välskärikalat, käytännössä ottaen kaikki. Joo. Noita keltaisia ja sinisiä. Ja... Joo. No tää on ainakin varmaan hyvä kertoa kaikille, että tämähän on sohali. Kyllä, se on meidän ensimmäinen kala ja vaimo sen halusi ja se oli tulitikkuaskin kokoinen, kun ostettiin se ja siinä se nyt vieläkin pyörii. Hienoa. Just. Sitten sulla on keisarikala ja tää iso oli... Naso. Se on naso. Se on tullut mun yhdeltä kaverilta noin 4-5 vuotta sitten ja joo. Täällä se on vielä ja eikä pois lähde, vaikka haluaisikin. Ensinnäkään sitä ei saa kiinni ja toistaiseksi... Kaverille jättä sen verran iso akvaario, mikä se voisi laittaa. Tämä on kanssa tosi upea. Mikäs tämä on? Purjevälskäri. Se on purjevälskäri, koska se on makea tuosta raidotuksesta. Sitten kun se nostaa just nuo purjeet niin sanotusti ylös, niin siitä tulee aika paljon isomman näköinen. Keskimmäinen ruokalauta sen kokoinen siinä vaiheessa. Melkein. Sitten sulla on kettukala täällä hoitamassa, jos sun ilmestyy jotain lasiruusua tai jotain muuta, niin eikö se syö aika hyvin niitä? No koralleja se syö mun mielestä enemmän kuin lasiruusua on vuokko, mutta joo. Enemmän olen nähnyt, että se syö näitä kivikoralleja. Varsinkin kun liimaa, niin sitä liimaa. Siitä se ainakin tykkää. Olen huomannut, että se on saman tien, se joutuu häätään sitä, kun jotain liimaa. Se on saman tien syömästä liimaa ja sitten koralli ei pysy kiinni. No kalojen lisäksi sulla on jotain selkärangattimia täällä. Mitä sitä löytyy? No merimakkaroita ja rapuja ja meritähtiä. Niitä nyt ei hirveästi nyt näy, mutta yöllä ne sitten tulee tuolta koloistaa. Tuolla ainakin mä huomaan, että tuolla on noita... No siinä on puhdistajarapuja. Ne puhdistaa noista kaloista loisia, että kala ui tuohon parkkiin ja se syö siitä loisia pois. Joo, just. Elikkä tämä toimii vähän niin kuin itsestään, akvaario. Joo. Kun se on oikeassa suhteessa eläimiä ja... Ja jokainen vuokkokala tuolla on näköjään parkkeerana vähän oman vuokkonsa. Että. Joo, ja tuokin vuokko se on paha, kun olet koralla, se polttaa, tappaa kaikki, niin kuin näkyy tuossa, mennyt valkoiseksi tuosta nuo kivikorallien reunat. Se on niin polttava, että se vaan kuolee se kivikoralli siihen yksinkertaisesti. Joo. Ja tuo vuokko on semmoinen, että se pystyy liikkumaan, että en saa poistua. Nyt kun mä kosken tuonne, se vetäytyy tuonne kivien koloon, eikä sitä edes näy. Sitten se näkyy ehkä illalla seuraavan kerran. Joo, just. Jos tästä paljon kiusaa, se jakaantuu. Siitä vaan tulee kaksi. Mites nämä korallit? Onko tällä hetkellä sulla jotain niinku tiettyä suuntausta ja minkälaisia koralleja täältä tankista löytyy?
No kivikoralleja tässä pääsääntöisesti löytyy ja niitä mä haluankin. Ja eikä voi laittaa, kun on esimerkiksi tuo keisarikala tykkää pehmeistä koralleista. Lähtee syö. Että muutama harva pehmeä koralli täällä on. En tiedä miksi se ei just niitä pehmeitä syö, mutta käytännössä ottaa vetelee kaikki. Joo. Mutta onko se nyt niin, että tuo keisari ei kuitenkaan ole koskenut sun kivikoralleihin? Koska no, mä joskus kuulette niitäkin no, napsia. Kyllä se välillä siitäkin napsii, mutta jos tässä syö pallokala, mitä ei nyt näykkä missään, niin se on ruvennut syömään noita kivikoralleja nimenomaan. Ja nyt se pallokala on pieni. Katsotaan, minkälainen siitä tulee, mitä sitten tapahtuu. Mutta korallit kyllä kasvaa tässä sen verran, että on tässä nyt yhdelle kalalle vähän ruokaakin. Ainakin toistaiseksi. Kyllä. Annetaan ruokaa kaloille ja katsotaan vähän mitä. Sinne vaan kaadetaan. Alkoi niin sanotusti herkuttelu. Siinä ei kauaa me, kun ne on kaikki syöty. Korallien tai kalojen toimesta. Ja siellä on selkeästi hyvin erilaisia ruokailutapoja. Osa on niinku... Joo, jotkut syö simpukoita, jotkut tai muuta pientä. Niin ja toi niin tapa, että toiset on niinku valtavassa liikkeessä ja etsitään ruokaa ja toiset taas sit hyvin rauhallisen arvokkaasti ruokaa. Sinne ne häviää. Puhdistajakalakin vaihteeksi nauttii ruokaa aika loisia. En tiedä kumpi olisi parempi loppupeleissä. Niin. Osa pitää puhdistajakalaa aika tärkeänä varsinkin niinku, että jos sulla on välskäreitä. No ainakin minä, kyllä. Että noille sinisille palettikaloillekin välillä tulee, niillä on 3 tai joku 4 kertaa ollut. Yhtäkkiä tulee valkoisia pilkkuja täyteen, johtuu ehkä ressistä tai jostain. Nyt ei ole tullut muutamaan vuoteen, kun huomannut, että just kun ruokkii paljon ja ei tule, mutta sitten jos et vaikka ruokin, niin luulen, että johtuu just siitä. Tai jotain ainakin ressistä minun mielestäni. Ja sitten ne vaan syö toi puhdistajakalat esimerkiksi, sitten ne vaan lähtee. Paljon sä arvioit, että sulla on tällä hetkellä täällä erilaisia korallilajeja tässä altaassa? Mä en ole kyllä laskenut, aika vaikea sanoa, mutta muutama 10. Mm-hmm. Muutama 10 lajiketta. Ja kaloja sulla on? No, niitäkin nyt varmaan on. Muutama 10. niin. Nyt ei todellakaan näy kaikkia. Siellä on sellaisia pieniä pohjakaloja, mitä nyt ei todellakaan näe. Joo, se on silloin, kun on näitä vähän isompia kaloja, niin se... Mä oon pääsääntöisesti nähnyt, että noita katkarapuja annetaan suurin piirtein paloineen. Sä heität sinne niin kuin kuorineen päivineen kokonaiset. Joo. Siinä ne ravinteet on. Kyllä, kyllä. Kuori tuossa on mitään. Ja vuokko hoitelee sitten lopun, jos niin, ei jäi. Kalat syö, mutta kyllä ne kalat yleensä sen syö. Se voi sanoa näin, että kolpakollinen ruokaa hävisi niin kuin about 4 minuuttia. No mä joskus punninnutkin paljon, mä oon tonne kaatanut. Se on pyöreästi joku 100 grammaa päivässä, jos 3 kertaa laittaa tuommoisen satsin, mitä nyt. Annat sen joskus levää ruokaa näille? Joo, kuivattua norja, mitä se on ihan normaali kaupasta. Joo. Mikä sushi kääritään nimenomaan. Kyllä, kyllä. Juurikin. Se on vaan arvokkainta ruokaa, mitä mä tiedän. Helposti yli 2,5 euroa kilo, että mikä ruoka maksaa sen verran. Ei hirveän moni, mä en ainakaan tiedä, mitä säkin suuhus laitat. Niin ei tule ihan heti ensimmäisenä mieleen, että mitä ruokaa sä syöt, mikä maksaa 2,5 hunttia kilo. Ja se on levää. Niin, se on vaan pelkkää levää. Kuivattua merilevää. Kyllä. Kuka täällä kolistelee aina kaikista? Se on tuo keisarikala, sen nimi on röhkis. Okay. Juurikin johtuu siitä, kun se pitää niin käsittämätöntä ääntä. Hakkaako se lasi itseäsi vai mitä se tekee? Ei, mä en tiedä millä se sen äänen itse asiassa tekee. Sillä ei suu liikahda eikä todellakaan mikään kiviin eikä lasiin kolauta itteensä. Että jollain uimarakolla tai jollain se sen äänen tekee. Yleensä silloin kun se pelästyy jotain tai vähän jahtaa jotain takaa. Koska se on aika semmoinen niin kuin miesmäinen semmoinen. Varsinkin yöllä, kun tässä menee, kun akvaario on pimeänä, se vähän pelästyy, niin se kuuluu tuonne pihalle oikeasti tuo ääni autotalliin, vaikka ei moni usko, niin se vaan kuuluu. Ja monesti luultu, että joku koputtaa ovella. No nykyään mä nyt tiedän, minkälaista ääntä se pitää, mutta muutama kertaa mentiin alussa todellakin aukaiseen ovi, kun luullaan, että siellä on joku oven takana. Sitten otte, ettei, kukaan ei kuitenkaan vihellä niin kuin valat. Joo, ei, tämä ei vihellä kyllä. Pitää aika uskomatonta ääntä kyllä kieltämättä. Ja vuokkokalat pitää nuo viirikalat, mitä tässä akvaariossa on, mitä minä tiedän.
Ja sitten mantisrapu, se napsuttaa myös kovaa, sen kuulee ja tietää, mutta kaloista. Onko sulla vielä monta täällä? No yksi mantis on ainakin. Epäilen, että on kaksi. Yhden mä tiedän, missä sen pesää, mutta toisesta en tiedä, kun sen toisen pesä on tuolla oikeassa päässä ja sitten sieltä kuuluu napsaus, niin melkein saman tien kuuluu välillä vasemmasta päästä napsaus. Joo. Niin epäilen aika suuresti, että se on eri rapu. Mantiksestahan on paljon niin kuin kauhutarinoita kaiken kaikkiaan, että milloin on mikäkin kala hävinnyt. Mutta mä en ainakaan ikinä nähnyt, että se kalaa kyllä söisi. No toi mun mantis, mikä täällä on, niin se on semmoinen 5 senttiä pitkä. No hirveä petohan se oikeasti on, eläinkunnan nopeimpia eläimiä. Kyllä. Hirveä peto näkee joka paikkaa, fiksu kaveri todellakin. Olen meinaan yhtä mantista saalistanut tästä altaasta vähän yli vuoden. Loppupeleissä mä sit sain sen pois, mutta nimenomaan siinä meni vähän yli vuosi. Tuo sahalin oranssit täplät, ne on kyllä maagisen näköiset. Joo, ja välskärikaloltahan tulee just toi oranssi, niin sehän on veitsi. Se kääntyy siitä ja sitten se viiltää. Mm-hmm. Ootko saanut viiltoja? En ole kyllä saanut sitä viiltoa. Mutta jos haaviin otat vaikka ton keltavälskärin, niin kyllä se on niinku saman tien on siihen haavis kiinni, että sohali ei ole nimenomaan ikinä ottanut tuota pois, muuta kuin silloin kun tein isomman altaan, mutta... Kaiken kaikkiaan, tämä olisi aika haasteellinen alas, jos sun pitäisi saada tuota joko kala kiinni. Niin... Riippuu vähän kalasta, jonkun saa saman tien, mutta ei ole vielä semmoista eläintä vastaan tullut mitään, jos toista pois saanut, jollain menee vähän kauemmin vaan nimenomaan. Koska jos katsoo tätä sun riutarakennetta, niin tämä on kuitenkin silleen niin kuin mun mielestä hyvä. Ja varmaan siihen sä oot pyrkinytkin, että täällä on erittäin hyvä vedenkierto joka puolella. Mä seuraan tuota, niin se on melkein niinku sun läpiontto tonne saakka rukun ottamatta alasvuototorni. Niinhän se on. Se on varmaan niinku kaiken kaikkiakin niin ihan tärkeimpiä asioita. Niin kuin melkein mun mielestä vedenkierto on tosi tärkeä. Todellakin. Kun alas on näin hieno ja kun se on näin massiivinen, niin se tekniikkahan sulla on tuossa alakerrassa. Joo. Pitäisikö meidän lähteä katsomaan vähän, että millä tätä niin kuin ylläpidetään, koska tämä on ilmeisesti nyt se alue, missä sä oot niin kuin vahvimmillaan. Ehkä. Niinkin voisi sanoa. Mennään alas. Tässä on nyt sitten tämä tekniikkahuone. Tämä on vähän niin kuin laivan konehuone, mutta kerro Pasi vähän, miten tämä härveli toimii? No. Tuota nyt palaa se vesi akvaariosta tänne alaotaaseen. Ja sit siellä on pumput, mitkä nyt vaan pumppaa tuota putkea pitkin sen takaisin akvaarioon. Ja no sillä saadaan vesi pyörimään akvaariossa. Niin kuin näkee toi. Kaikki vesi toisin sanoen tulee tänne, mitä sinne ylöskin pumpataan. Ja sitten no, tuolla on sitten muuta tekniikkaa. Täällä sulla on niinku... Täällä on elävää kiveä. Tässä on elävä kivi, että se on tavallaan niinku tämmönen biologinen suodatus ensin tässä. Joo, ja sitten se toimii myös tuolla vähän niinku kuplan poistajana. Okei. Että tulee pieniä kuplia veteen helposti, kun tuo tulee no 25 kuutio tunnista. Tulee vettä tuolla putkesta suunnilleen. Sitä nyt ei oikeasti taas tajua, mutta tää allas mikä tässä on, niin tää on muutamassa minuutissa tyhjää, jos ei niinku tulisi takaisin vettä. Onks tää tää on PVC? Joo, tää on PVC tää allas. Siinä on helppo tehdä reikiä, niinku nää ikkunat esimerkiksi. Nää on tehty tähän jälkeenpäin. Nyt olisi kiva, kun taas ajatellaan nää. Olisi tehnyt kirkkaasti koko seinän tähän, mutta en silloin tullut paljon mieleen. Ja sit on jälkeenpäin hinkattu jotain ikkunoita tähän. Mutta tämmöstä on. Aina ei voi tehdä täydellistä. Tai oikeastaan ikinä. Tästä nyt tää vesi lähtee valomaan tonne eteenpäin. Joo, tästä se menee ja tuolta kammiosta pumput imee. Vettä, siinä on ritilöitä, että sinne ei pääse mikään kala eikä mitään muutakaan ihmeellistä. Ja mikäs tää on tää letku tuolla? Siellä on yksi jäähdytys, se on vesijäähdytys. Okei. Okay. Nimenomaan sieltä menee kylmää vettä läpi, porakaivot. Sieltä menee jotain 5 asteista vettä tulee tonne ja niin kuin tiedätte, vesijäähdytys toimii ja jäähdyttää. Ja se vesi sitten palaa, menee tonne mun pihalammikkoon. Ja osmoosivesi nyt ekana, kun suodataan vettä, se menee tuon läpi. Ehkä toisin sanoen se jäädyttää akvaarioon ja mä joutuisin sen kumminkin ottaa sen veden osmoosivehkeisiin jostain. Sitten sulla on tossa sitten noita teknisempiä suodattimia. Joo, no tässä on sitten... Onko tää kalkkia vai mitä? No tässä? Näillä lisätään kalkkia veteen käytännössä ottaa. Kaikki haihtunut vesi, täällä on puhdistettua vettä, tulee tuolta suodattimien läpi.
Tämä on nyman säiliö. Täältä kaikki haihtunut vesi korvataan, tai mikä akvaariosta haihtuu, niin korvataan makealla vedellä, koska suolahan ei haidu. Haihtuu vaan vettä. Ja se menee tän läpi, sinne vaan sekoitetaan kalkkia, että kaikki vesi, haihtunut vesi korvataan kalkkivedellä. Joo. Ja tässä vaan liivotetaan sitten vähän suurempaa korallimurskaa itse asiassa. Täällä on matala pH, hiilidioksidia, liivotetaan kalkkia veteen. Joo, just. Että nimenomaan tossa, tästä niin kuin menee, ei tuohon haihtuneeseen veteen liity millään lailla. Joo. Ja menee koko ajan muutama litra vettä läpi. Ja nää sä oot itse kaikki tehnyt? Joo. Tuo kaikki tekniikan mä olen tähän akvaarioon rakentanut itse. Ja myös se akvaarion tietysti. Joo. Sulla on vähän jytymät myöskin, noin paluupumput tossa. No, nostopumput. No nyt siellä, jos äänestä kuulee, niin muuttuu virtaus, taajuus muuttaa ja ohjaa niitä. Vaihtuu veden virtaus akvaariossa. Nyt puhutaan täydellä teholla muutama, no niin nyt pieneni. Taajuus muuttaa ja ohjaa niitä. Ja yleensä toinen pumppu menee kokonaan pois päältä ja toisesta tiputetaan tehoja. Ja no mitä nyt tuolta halutaan säätää, niin kaikki hoituu tuolta. Sitten sulla on taustalla tuolla, sulla on vahdotin tuolla. Joo, se on vahdotin. Vahdotin. Joo. Että se on niinku nyt periaatteessa akvaarion ainut suodat, jos no, denitrifikaatio, se poistaa nitraattia, mutta tuonne tulee ilmakupliin, pieni ilmakupliin jää vähän paskaa suoraan, sitten kalan paska jää tuonne proteiinia. Siellä sun näkyy olevan tuommoinen automaattinen pesulaite. Joo, se pyörii siellä muutaman kerran vuorokaudessa. Jos ei jota ikinä pese, niin se lika vaan jää tuohon putkeen sisäpintaan, sitten se vahdotin ei toimi niin hyvin. Tuolta sitä kuplia ylittää menee viemäriin tuonne itse suoraan. Täysin huoltovapaa, ei ole niinku mitään pestäviä suodattimia tässä systeemissä, minkäänlaisia. Mites tää denitrifikaatti suodatin toimii? Siellä sulla on joku massa. No, tää on nyt mun mielestä se akvaarion, millä saatiin minunkin akvaario toimimaan. Joo. No, tuolla leijuu koralli. Tai fossiilista korallihiakkaa, O-liittiä, se on kevyempää kuin normaali korallihiakka. Täällä on hapeton tila. Täällä erää bakteereita, mitkä syö vedestä yksinkertaisesti nitraatit. Siellä tosiaan on hapeton tila ja sinne syötetään tolisnaja-vodkaa. Minä syötän tolisnaja-vodkaa, bakteerit haluaa vähän tolisnajaa. Ja sitä annostelee täältä, todella tarkat annostelupumput. Täältä syötetään tosi tarkkoja määriä. Täällä mittarit haistelee happamuus- tai hapettomuustilaa ja sen mukaan syötetään sinne tolisnajaa. Se toimii hiilen lähteenä. Se vaatii hiilen lähteen nuo bakteerit toimia. Alkoholista on monen hyvä. Kyllä. Samaa juo kuin minäkin. Ja sitten sulla tosiaan tässä on sitten makevesisäiliö ja sitten täällä sä sekoitat suolat. Joo, tää on vaan, nää näyttää tai ohjelma, niin tää on vaan suolan sekoitussäiliö, että sit kun tää on täynnä, kun mä haluan vaihtaa suolavettä tai vettä akvaarioon, niin mä se pumppaan tästä, vaihan muutamaa hanaa, käännän tossa, tänne tulee vettä, kaadan säkillisen suolaa, sit saa nimenomaan sen 600-700 litraa vettä, sit säkillisestä suolaa, sen verran mä vaihdan vettä, se on helppo kaataa, tossa luukusta sisään tää pumppuja sekoittaa, tossa väännän paria venttiiliä, se pumppaa sen akvaarioon. Just. Se on siinä. Tuolta käännästä ennen tietysti otetaan vanha vesi pois, hanaa käännän pohjasta, vesi menee viemäriin, tuosta väärä uusi vesi menee tilalle. Siinä on vedenvaihdot. Ja täällä on sitten käänteessä osmoosin laite sitten täysin, että täällä tehdään vesi. Joo, että kaikki vesi menee tuon läpi, että yleensä hanavesi minun mielestä on vähän liian likasta. Osaatko sanoa, paljon sun virtaa vettä vuorokaudesta koko järjestelmän läpi? Ei, paljon. Riittävästi. Tää on kyllä hämmästyttävän näköinen laitos. Tääkin tuli ennen autotallia, että ekana tehtiin puolet tästä tekniikkahuoneeksi ja sitten oli vähän liian pieneksi, seinä pois ja vähän isompaa taas. Niinhän tää harrastus menee. Mut kuitenkin jos ajatellaan, että toi sun akvaario on massiivinen, niin kuitenkin tää tekniikkatila vaatii 5 kertaa sen määrän tilaa. Mun mielestä mahtuu tekemään kaikki helposti ja näppärästi. Sitten voi ne tehdä muutenkin, mutta ei se välttämättä todellakaan tämmöistä tilaa vaadi, mutta mun mielestä se on vaan helppo tehdä ja hyvä ja helppo. Joo.
nimenomaan. Kaikki on kuitenkin aika pitkällä automatisoitu, että sulla, sulla on tuolla erilaisia ohjausyksiköitä seinässä ja sitten sulla visi sähköt oli tuolla. Joo. Täällähän on sitten tätä sähköpuolta. Täällä on nyt melkein jokainen on oman sulakkeen vikavirran takana ja logiikka nyt ohjaa aika pitkälle tätä järjestelmää, että denitrifikaatio suodatinta todellakin ja sit noita pääsyöttöpumppuja ohjaa tää logiikka. Ja tuo pystyy nyt säätämään sitten mitä suorastuna haluaa tehdä. Siitä vaan neuvottelemaan perheemänän kanssa, että tämmönen pitää rakentaa sinne kellariin. Kyllä. Joo, tästä muutama kerta neuvoteltu. Hieno. Okei. Okay. Kaikkea tässä oppii, kun tämmöistä tekee. Että ennen en tiennyt meriakvaarioista enempää kuin sikasatelliitista. Ja kaikki olen itse tehnyt ja opetellut. Niin se vaan menee. Tää oli hieno nähdä tää tekniikka. Palataan takaisin jokin hetkeksi sinne akvaarion ääreen. Joo, kiitos Pasi. Tää oli tosi hienoa, että päästiin katsomaan, koska kyllä tää on yksi niistä hienommista altaista, mikä mä oon nähnyt. Pakko tunnustaa. Eikä se ole edes mikään kauhean pakko. Jokaisella harrastella on tietysti aina haaveita, mitä harrastusta viedään eteenpäin. Niin mitä sä haluaisit seuraavaksi tehdä, koska nyt sulla on tää 3600 litraa täällä täynnä upeita kaloja ja koralleja. Niin, no ei tää vielä täynnää, mutta sit kun tää on täynnä, niin sit mä haluaisin isomman akvaarion. Okei. Okay. Ja siihen tilaan, missä minä asun, enkä mikään kellarin sisään, että haavehan olisi tähän tehdä, mutta kun tähän ei valitettavasti paljon isompaa pysty tekemään, tai pystyy, mutta haluaisin, että pystyy ehkä keittiössäkin jotain tekemään, mutta katsotaan nyt, mitä tapahtuu, ei sitä ikinä tiedä. Joo. On sitä mietitty monta kertaa, monta yötä ja päivää. Mutta kuitenkaan niin ei ole käynyt, koska tästä on tullut vähän sun niinku työ ja ammatti myöskin, että se olisi jollain lailla niinku latistanut tätä harrastusta. Ei todellakaan. Sullahan on pihalla, sulla on karpit ja, no, ja no. Muutama muu pienempi merivesipytty täällä muissa huoneissa. Niin joo, mutta se on kyllä täytyy sanoa, että kesällä tuo pihalla on kiva olla, että akvaario on kesällä vähän oman onnensa nojassa suoraan sattuna. Että nimenomaan mulla on sitten tuo karppilätäkkä tuo pihalla ja pihalla on kiva olla kesällä. Okay. Suomen kesä on aika lyhyt kumminkin sitten loppupelejä. Yes. Sit. Kiitos Pasi kovasti ja Lemmikkimediassa sitten seuraavaksi niin kuin akvaariojutusta tutustutaankin näihin kasveihin ja miten niitä kannattaa hoitaa siellä sitten makevesiakvaariossa. Nähdään taas uudelleen.